Mä vaan kävin kertomassa. Voi perse, voi aivan perse! Hyvä. Mitä? Ei vittu! Kauran paska. Paska! Mä juoksin sieltä pois. Tipaa. Mä en kaikkia kerännyt luudut. Saatoin joo tipahtaa. Kuka me hakee mut autolla? Häh? No... Mistä? Minne sit tipahit? No, mies laidaan tältä hetkellä. Mitä? Oikeeta mun. Ootsi miten kaukana? No en hirmu kaukana. Me juoksin sinne takasin. Kyllä me pääsin itekin takasin. Missä ne on? Tuossa oikealla alempana. Sieltä et välttämättä ehkä näe, kun on se nyppylytten takana. Osoittu vähän. Tää lähtee vähän flank. Toinen jäi. Nice. Toinen tässä on vähän siitä kauempana. Ah, okei. Okay. Omaa selässä. Joo. Niin se toinenkin tipahti. Poliisi ottaa jeppi vielä tuolla pidemmällä. Vähän autoa hieman kohti. Vittu, me flankkä sinne vahingossa. Droppia. Varo, sulla tulee kylkeä tuolta Eastista rissa. Kaksi autoa. Koitan luuttaa äkkiä, jos tarvii panoksia. Juh, onko meillä vielä porukkaa tuolla rinteen päällä? Me ollaan radiomäen päällä. Joo. Kaksi autoa tulee meitä kohti sieltä Eastista. Yksi jäi. Toinen oli vielä kukkulalla ainakin. Joo, se on siinä samalla kukkulalla, mihin ne kuuluu. Missä pääsi on tuo kaasukohta radiomäen luo?